Tervetuloa Casual Median YouTube-kanavalle. Mun nimi on Jellu. Ja mä oon Jouni. Ja tänään voitaisiin kertoa teille hiukan meidän yhdistyksestä, eli Casual Drift ry:stä. Casual Drift ry järjestää ajoharjoittelupäiviä Joutsan Jose Morassa ja sinne on helppo tulla niin ensikertalaiset kuin lajia enemmänkin harrastaneet. Ja mennään katsomaan pieni katsaus, miltä tämä meidän touhu on tähän mennessä näyttänyt. Äskeinen videopätkä tulee toimimaan meidän introvideona tulevissa jaksoissa. Voitaisiin tähän alkuun vähän kertoa, että mistä tämä kaikki sai oikein alkunsa. Vuonna 2021 mä olin kerinyt ajamaan Höitsää jo muutaman vuoden parillakin eri autolla ja tuli ajettua niin sanotulla roskisrenkaalla, joten rengastöitä saa tehdä melkoisen paljon, että aina kun meni ratapäivälle, niin piti katsoa, että on rengaskone siellä vapaana, että pystyy kääntämään renkaita ympäri. Ja silloin tuli puhuttua, että olisi kätevä, että olisi oma rengaskone ja mun isä sitten osti rengaskoneen, mitä mä saan ruveta lainaamaan, että on helpompi päästä ratapäivälle ilman, että pitää katsoa aina, että on rengaskone mukana. Ja alkuvuodesta 2021 me väsältiin sun höntsämersua porukalla kasaa ja lähdettiin sitten Joutsan Jose Morasta vähän testaamaan ja hyvinhän se sattui siellä toimimaan. Siinä päivän aikaa saatiin porukalla aika hyvin renkaita kulutettua ja hauskaa oli. Ja tuon päivän jälkeen tulikin idea, että voisikaan sitä käydä vähän useamminkin ajamassa ja kutsua myös tuttuja mukaan. Tästä kesästä meillä onkin vähän videomateriaalia, menkääpäs kahtamaan se sitten seuraavaksi. Kesän aikana niin sanotusti porukka isonemaan ja kuultiin kutsuttu aluksi tuttuja sinne ja sitten tuli lisää tutun tuttuja ja porukkaa rupesi olemaan aika hyvin meidän ratapäivillä. Joten ton kesän jälkeen alettiin miettiä, että miten sitä olisi oikeasti järkevää pyörittää
Ja siitä tuli idea, että tehdään sitä yhdistys. Loppuvuodesta 2021 saatiin kerättyä sopiva porukka kasaan ja perustettiin yhdistys nimeltä Casual Drift ry. Ja ensimmäinen virallinen ajopäivä sattuukin sitten heti 22 vuoden talvelle, joka on tähänkin mennessä ainoa talvipäivä, mitä meillä on ollut. Tästä sitten lisää seuraavassa jaksossa. Kiitos, että jaksoit katsoa. Kiitos.